จะนอนกี่โมงแล้วลูก ตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้วอ่ะ Koska mä tykkään olla laatikossa paljon. 1 vai 3 vai 2. Sinä tykkää leikkiä yksi laatikko. Ja 2 ja 3 ja tämä. Ja 4. Mut mä en ole enää, koska minä en pysty enää leikkimään näin monta. 5 henkilöä. 5? Meitä oli ennen Maisa ja Anja. Joo. Minä ja Luka. Joo. Oli näitä. Joo. Nyt on Lilja meidän kaveri, mutta ei ole Maisa. Maisa on Eskalissa. Joo. Koska aikuinen sanoi. Joo.